No päivää pitkästä aikaa. Täällä on vähän muutoksia tapahtunut. On tullut pressuseinät pois tuosta puuliiteristä ja se on saanut märjäkin vähän pintaa. Ja sitten toi uusi osa on tosta maalattu kanssa. Ja vanha paska huusikin sai väripintaa. Se nätimän näköinen siis seisoskella. Tuo vanha sauna sai tuot kanssa samaa väripintaa. Punamulta pukee maaseutuun. Muutenhan tää on sama romuparatiisi kuin ennenkin, mutta juu, semmosia on tehty. Sitten on noita, tuohon on vähän tommosia isompia romuja tullut pari lisääkin. Et niitä on tossa nyt sit. On tommonen kania tossa ja on tommonen jyrysisuki tonne vielä tullut.